No terve! Nyt lähdetään puita kuotamaan. Nyt tän joulukuusia ajattelin lähteä vähän metsästelemään. Mulla on tällainen, mikä tää on? Machete tai tämmönen mukaan. Tässä on tämmönen sahanterä, niin tuolla nyt on varmaan sellainen joulukuusi ihan kätevä, jos on semmonen 5 senttiä sitä sahattavaa siinä, niin menee tollakin. Tällä voisit karsia vähän alimpia oksia, jos tarvii. Mutta kattokes, kun meillä rupesi tätä lunta vihmomaan, niin nyt on tälleen niinku tunnin sisään sadellut vähän. Plussalla kyllä ollaan, että ei enää oikein tähän maassa kestä, mutta hetken aikaa saamme nauttia vähän valkoisemmista maisemista. Joo, pikkusen saa tässä samalla reippailla metsässä ulkona, niin katsotaan mitä täältä onnistuttaan löytämään. Mie nyt en tiedä, olikohan tää suunta ehkä ihan hyvä. Ei välttämättä. Täällä kyllä koivujen alla kasvaa näitä kuusia, mutta nämä tahtoo olla vähän tämmösiä niinku, miten nyt sanois, semmosia luikkuja, laihoja, semmosia vaaleita, ei kovin tuuheita. Tuossa olisi kyllä tommonen nätti pikkunen. Pitäisköhän tuo ottaa? Mauri sanoo omaan huoneeseen, jos se haluaisi, niin sinne saisi olla ihan pieni siro. Sieltähän me otetaan yksi. Oh. Ai että se on ihan nätti. Siitä saadaan ihan nätti. Maurin kuusi. Mauri ei nyt nimittäin kerennyt tähän hommaan, kun se on tuolla äitisen luona. Niin miepä kahtelen nää nyt sitten valmiiksi. Se on monesti näissä kuusenmetsästyshommissa vähän sellaista, että eteenpäin näyttää oikein hyvältä. Tuo ei itse asiassa näytä muuten ihan huonolta. Mut sitten tosiaan kun lähemmäs tuut, niin tajutkin, että ai kangastushan se vain olikin. Tuo nyt voisi ehkä olla semmonen, ne on vähän jotenkin vaaleita nyt. Tää voisi olla semmonen kompromissi. Tässä on just sopivasti vähän varaa harventaakin. Onko siellä joku? Eikö tää ole ihan asiallisen näköinen? Semmonen aika tasaisen tuuheen. Pikkasen on semmoista vaaleutta näissä nyt. Mä en tiedä mistä se. Että onko se tosiaan tää meidän nyt semmonen ilmasto oli niin kuiva kesä ja kaikkea. Onko se nyt sen takia kun. Mutta tää nyt otetaan kyllä mukaan. Jos ei parempia löydy, niin kyllä tää varmasti menee ihan hyvin. Tässä täydellinen, kun taas pikkusen semmonen tummempi. Sitten tää on pikkusen tältä laitaa semmonen niinku toislaita, että ei oo ihan niin paljon oksia, mutta se on hirmu hyvä kun mökkilöilläkin, kun se tulee seinän viereen. Ei se tarvi sitä seinän laijalta niin tuhhea ollakaan. Saa lähemmäs seinään. Laitetaanhan ne nyt sinne ja lähdetään vielä metsästämään. Joo, mut silleen muistaa se on ollut meillä melkein aina siitä lähtien kun nyt itse on tässä kuusen metsästyshommassa ollut mukana. Lomamökit valmistu silloin 93-94, niin olin aika pieni poika ja niin tosiaan
sit kun on mukana ollut kuusia ehtimässä, niin se on aina ollut että useampi kuusi on pitänyt ehtiä. Että kyllä näitä on saanut metsästellä, kun on mökeille ja itelle ja sitten on vielä vähän siihen lähisukulaisille ehkä jollekin tuttaville saattanut siinä jokunen kuusi mennä. Näitä on tullut tosiaan metsästettyä. Ei siinä, tämähän on tosi mukavaa täällä luonnossa käyskennellä ja etsiä näitä, mutta toki siinä sitten, jos ei oikein meinaa ruveta semmosia omaa silmää hiveileviä hyvin nopeasti löytymään, niin jossain vaiheessa semmoista ehkä pientä turhautumistakin, että pitääkö täällä nyt tosiaan yötä myöten koluta ennen kuin kaikki kuuset on löydetty. Eihän se, jos ei olisi ihan niin semmonen ronkeli näitten suhteen. Välttäis tommoset vähän luikimmatkin kuuset. Mutta kyllä se tekee mieli aina vaan vähän. Semmonen mahdollisimman kaunis löytää. Tossa olisi niinku tommonen. Minä nyt en oikein. Tuo kyllä joutas tosta ottaa, kun katsotte, tuolla on vähän haaronut, niin joutas harventaa tältä taimikosta poikkeen. Onko me nyt vähän turha ronkeli näiden joulukuusten kanssa, kun on vähän niinku silleen, että no onko tuokaan nyt. Onhan tuo nyt ihan nätti, mutta tänä vuonna jotenkin hirmu vaaleet on nämä neulosta. Onko se nyt tästä sitten oikeesti, kun oli niin kuuma kesä, että sen takia kun nämä on tämmösiä jotenkin. No, otetaan se nyt mukaan kuitenkin. Minä luulen, että tää nyt johtuu vähän tää minun nirsous tästä. Minä olen muutamina vuosina onnistunut niin löytämään semmoisen omasta mielestä oikein priima, hienon tuuheen kuusen ja sitten tavallaan niin kuin joka vuosi, että se taso nousee tai pitäisi vähintäänkin pitää samana, niin. Mutta pitäisi ehkä sitten kuitenkin käydä ajattelemaan vaan niin, että tää on niinku metsästä haettu kuusi ja se on kaunis joka tapauksessa, että vaikka siinä olisi muutama oksa, niin näin, mutta onhan se tietyllä tavalla semmoinen oma. Se on vähän niin kuin pelliä pellaisi, että metsästää sitä kaunista kuusta sieltä. Mutta on tää ehkä ihan nätti ja me veikkaan, että tää on vielä nätimpi, kun tämänkin vie tuonne sisälle. Niin siitä ne vaan kaunis. On tää nyt silleen, kyllä tällä nyt kuotaan, mutta sanotaan, että emme tällä lähtisi välttämättä semmoista suurempaa harvennusta tekemään. Tai taimikon raivausta. Että tahtoo jotenkin, että vähän tukkeutuu tuo terä. Mä en voi ruveta ihan puuskuttamaan, kun töitä tehdään. Musta tuntuu, että me vielä vedetään tää tähän reunaan ja kävellään vähän tuonne vielä, katsellaan, jos sieltä tämmösiä joutavia löytyisi. Siinä on kyllä nätti. Rahtiskaan tuota rahi ottaa. Kun on niin hirmu tila just tuo ympärillä. Se on siinä kasvanut valtavassa tilassa. Jätetään se nyt vielä siihen. Eiköhän tätä löydy joutavempi. Katsellaan. Meillä on tosiaan joulut ihan silleen perinteisesti, että siinä ollaan omilla porukoilla pihoilla ja siinä käypi sitten siskot syömässä ja uattona ja vietellään ihan
ei mitään sen kummempaa ohjelmaa. Uattona on yleensä hautuumailla käyty ja muuten ihan vaan rentouttuja. Näin. Nyt vielä tässä tosiaan pikkusen silleen hässäkkää vähän valmistellaan vielä ja vähän jouluvalojen laittoa ja tämmöstä. No mökkilöille tulloo porukat ja näet mökkiä vielä. Itse asiassa sisko lähti koristelemaan tuota yhtä mökkiä, just vähän joulukoristeita sinne laittamaan. Ja semmoista pientä sitten käpsämistä kuitenkin, mutta nyt vähän jo silleen rentouttu, ei mitään suurempia projekteja tässä järjestellä ennen. Tuossa on hyvä tommonen, ei nyt mikään symmetrinen tasainen, mutta aika semmonen tuuhe. Nyt alkaa olla jo vähän tätä niin kuin tämmöstä pikkusen tummempaa neulasta ja paksumpaa neulasta, mitä me tarkoitin silloin alussa, kun niitä rimpuloita kaheltiin. Tuossakin on latvamänny, niin tuo ihan joutaa pois tuolta. Pikkusen voi tuolta vaikka pätkästä lyhyemmäksi, jos tarvii sitten. Kivi on tuossa takana, pitää varrotteen saada siihen. Aiku hyvä. Tuossa on varaa ottaa tosiaan täältä. Vaikka pätkäsee vähän tuolta. Se lähtee meidän matkaan. Tuossa on nyt 3 tommosta, mitkä varmasti voi mennä käyttöön. Nämä viimeiset ja sitten se Maurin kuusi ja sitten on se yksi varakuusi. Vielä jos nyt löytäis, eihän jos vaikka pari löytäis, kyllä niille yleensä ottajat löytyy sitten, että ei ne jää vetelehtimään. Tuommoisia etenkin, mistä on latvat mennyt, niin tuossakin voisi olla. Tuossa olisi tommonen, jos joku tommosen pikkusen haluaa. Ottaiskohan taina? Olisiko tainan kuusi tuossa? Oh, hyvä. Minun piti ottaa nimittäin naru mukaan autosta, mutta arvaa muistinko. Sillä on kätevä sitten, sais silleen nippuun, niin vejetty nipussa. Tarvii valtava kouralla ottaa valtavasti puristaa noin. Saap kuljetettua. Nyt ei muuten turhauta, tää muuttuu just ihan mukavaksi, kun näitä alkoi löytyä. Ehkä se puukkosa olisi ollut kätevämpi. Otetaan reenin kannalta nämäkin. Pitäisiköhän minun nyt ruveta etenemään takaisin. Nyt näitä on. Onhan tässä vielä monta päivää, jos näyttää, että ei riitä, niin sit me tuun hakemaan lisää. Otetaan tuosta kiinni ja lähdetään etenemään. Mistäpä kautten. Pikkusen näkyy nuo jalanjäljet, kun sen verran tunta tuohon tänään häpsytteli. Lunta meille häpsytteli tänään. Pikkusen joulumieltä antoi ainakin tähän kuusen etsintään Lasselle. Sekään ei oo kiva, jos on liikaa joulumieltä, niin kuin tuossa lumisuusmielessä nimittäin. Jos aina joka kuusen joutuu ravistelemaan, niin sekään on niin helppo. Tuossa. Sehän että jossain piti olla. Todella lähellä. Tämä ei nyt mennyt ihan niin kuin oppikirjassa tämä homma, koska
nyt pitää niinku yrittää kuljettaa tuota veihtiikin vielä, kun siitäkin jäi tuppi ottamatta mukaan. Vähän niinku tonne poispäin, jos sattuu kuotumaan. Hirmu hyvä on Lassen hellässä syleilyssä kuusien kulkea kohti autoa. Siinä on meillä vielä meidän viimeinen kohde. Mitenköhän meitä saa? Näitä on nyt tässä jo 4. Etsi tuo veihti, se on kyllä vähän inhottavaa tuossa. Inhottava juttu. Inhottava. Valtavan inhottava juttu. Nyt on kuule semmonen. Vähän tuolla oksien takkuun, kun saa kätösen ja tuonne. Ja tuohon. Nyt ne on siinä ja tuo veihti otetaan turvallisesti tuohon ja lähdetään matkaan. Matkaan lähden. Pitäisikö tässä ruveta joululauluja laulelemaan välillä? Eikä tämmösiä rallatuksia. Tuossa on kyllä semmonen. Tuohon sitä voi kuohattu. Kyllä. Älä proteesi petää minua täällä. Proteesi tekköön roteestin, niin sitten on huono homma. Alkaa Lassen roteesi rotestoimaan, niin jääpi joulukuuset mehtään. Nyt mulla on silleen ihan semmonen tukeva ote näistä, että nyt meidän kahtele taakse, me luota, että kaikki on matkassa. Toivottavasti saatte vähän joulumieltä tästä Kuusenhakuun reissusta. Oi vitsilä. On vähän silleen, että kumpi ja kampi taistelevat, kumpi voitti. Mennään tänne, kumpi voitti. No niin, siinähän ne. Joo, ei siinä kun laitetaan kuuset kyytiin ja lähdetään piihaan. Noin ja tuossa on aika jytäkkä kuusipuu. Joo, ihan alkaa oikeesti nyt jo hämärä tulla, mutta ajellaan tuohon pihaan ja katsottaa mitä suotiin. Näähän näyttää jotenkin vähän tuuhemmalta ja jopa paremmalta tässä pihassa, mitä tuolla mehässä näytti, että ihan asiallisen näköisiä. Tosin nyt näyttää niin kuin nämä pienemmätkin kuuset, että näähän on herranen aika, näähän on ihan riittävän isoja, että nuo melkein on liian isoja nuo, mitä me otin tuolta. Sitten on tuo minikuusi. Tuokin näyttää paljon isommalta tiellä. Eli kaikki näytti niin kuin mehässä jotenkin ei niin tuuheilta ja paljon pienemmiltäkin. Nämä on ihan kivan näköisiä, ei siinä. Kyllä näistä varmaan kuusia kehitellään tonne, kuka tarvii. Joo, mutta semmonen ihan mukava metsäretki. Pistäkäähän kommentteihin, joko teille on kuuset käyty hakemassa, joko olette käynyt kuusenhakuun reissulla kaupassa vai metsässä vai tulluko tekokuusi vai eikö tule kuusta ollenkaan. Ja pistäkää videolle peukkua, jos tykkäsitte. Palaamme taas. Eikö morjes?